Onko lääkehoitosi hallussa? Tiedätkö, mihin vaivoihin käytät lääkkeitäsi? Hoitaako sinua useampi lääkäri? Onko sinulla käytössä lääkityslista? Varsinkin ikääntyneiden lääkehoitoon liittyy runsaasti hoidollisia riskejä. Lääkkeitä määrää monesti useampi lääkäri, eikä kenelläkään ole koottua tietoa potilaan kaikista lääkkeistä. Usein potilas itsekään ei tiedä, mihin vaivaan hän mitäkin lääkkeitä käyttää. Hänelle saattaa myös olla epäselvää se, kuinka pitkään lääkettä on tarkoitus käyttää ja vaatiiko lääkitys säännöllistä seurantaa. Myös lääkkeen annosohje saattaa olla epäselvä potilaalle tai sen annostelu voi tuntua hankalalta. Potilas ei esimerkiksi ole varma, käyttääkö hän oikein astmalääkeinhalaattoria. Lotta-lista, eli lääkehoidon onnistumisen tarkistuslista, on työkalu, jolla voit tarkistaa, onko lääkehoidossasi riskejä, joihin tulisi puuttua. Lista on suunnattu yli 65-vuotiaille lääkkeiden käyttäjille. Lotta-lista on helppo ja nopea täyttää. Se sisältää 8 keskeisintä kysymystä lääkehoidostasi, joihin vastataan rastittamalla ruutu. Jos olet huolissasi ikääntyvän läheisesi lääkityksestä, voit auttaa häntä listan täyttämisessä. Kysy Lotta-listaa seuraavan kerran, kun asioit apteekissa. Jos et malta odottaa siihen asti, voit tulostaa listan myös fimea.fi tai apteekki.fi-sivustoilta. Apteekista saat apua niin listan täyttämisessä kuin tulosten arvioimisessakin. Muista ottaa täytetty Lotta-lista mukaan myös seuraavalle lääkäri- ja hoitajakäynnille. Ja muista kertoa Lotta-listasta myös ystävillesi.